Hyvää päivää, kansalaiset. Meet pörjää. Historiallinen päivä tänään. Roflex Motorsport tekee ensimmäisen YouTube-videon. Sen verran on tullut puhelua ja viestiä ja liittyen Seinäjoen Hepua Driftingin kisaa, mikä oli tosiaan viime viikon loppuna, että siellä ei ole mennyt kaikki aivan niin kuin kuuluisi. Koitetaan vähän avata sitä hommaa siinä. Käydään läpi, mikä on ollut päivän tuomarilinjaus versus siihen, mitä on oikeasti tapahtunut sitten päivän aikana. Käydään nostamassa vähän hamekankahia ja katsotaan, että pidetäänkö ne itsellä vai annetaanko ne jollekin muulle sitten tässä asiassa. Joo. Haluatko olla yksi henkilökuvassa? Ei. Ota mulla pulla. Ja se näkyy sitten siinä, me voitaisiin pitää joku loppuspiikki tähän, kun sulla on pullaa, koska ei se voi olla sillä, että me ollaan pullat kädessä aloituksessa ja yhtäkkiä meillä katoaa pullat kädessä. Jos mä syön nopeasti tämän pullan. Elikkä loppuspiikki. Mä en tiedä, mistä sitten aloitetaan. Aloitetaan siitä, että Pöytälaakson YouTube-videon jälkeen on alkanut sateleen kommenttia ja kysymystä, että mikä tämä juttu on. Että siinä on ollut vähän niin kuin sellaista yksipuolista infoa, että käydään vähän läpi sitä, mitä siinä on tuomarit halunnut tehdä ja mitä varten tämä ratkaisu oli tällainen kuin se oli. Katsotaan sitä puolueettomasti vähän niin kuin tuomarin näkökannasta, nyt käydään läpi tämä juttu. Juha pistää sitä videoa pyörimään. Kyllä. Lahnakoski kaksikko viivassa valmiina, Pöytälaakso edellä ja Lahnakoski perässä. Ja pitäisikö sen verran vielä keskeyttää, että käydään läpi, mitä ne tuomarit halusi nähdä? Kyllä, ehdottomasti. Näin. Tämä nyt koski toki lajitteluita tämä, mutta etuvetohan pitää aina ajaa kuten lajitteluveto. Niin. Elikkä täällä sanoo Simo Ylikarro on kuljettajan kokouksesta pistänyt tänne Epua Driftin kuskiryhmään. Ykkösklipin jälkeen keula kohti tuomari tornia ja kaasu auki. Moni hakee nyt ykkösen hyvin, mutta ykkösen jälkeen auton kylki näyttää tornille. Silloin kakkosklipin hakeminen menee väkisin yrittämiseksi ja kulmaklipille haetaan vasta klipin kohdalla. Ja ajolinjan pisteytys on ollut C4 9 pistettä, muut klipit 4 pistettä. Kulma, Pihlavan Timo on ollut kulmatuomarina ja painotus on ollut klipeillä C3 ja C4 välillä. Ja kulmaa ei saa tällä välillä vähentää. Lisäävällä kulmalla. Niin. Sitten lopetusviivalla ei vaadita isoa kulmaa, eli sen viimeisen klipin jälkeen ei tarvinnut olla aivan ovi sinne varikolle päin. Tyylituomarina on ollut Savolainen, jouhevaa linjaa, korjailusta vähennetään, ei rajoitin rallia. Sitten kun tullaan pari ajovaiheeseen, niin Chase lopettaa viimeisen klipin jälkeen. Ei saa työntää liidiä ulos radalta. Yes. Ja pannaan filmi pyörimään. Tämähän on siis livestä. Kumpi etenee top neloseen? Olkaa hyvä. Pöytälaakso edelleen. Sieltä tulee kaksi erittäin nopeaa pemaria. Pöytälaakso vetää jo vähän rakoa alkuun. Tulee tosi kovaa tuolla Andrew. Ykkös-kakkosklipit löytyy tosi hyvin. Kolmonen tulee sieltä hyvin löytyy. Ja nyt lähdetään vallille tulemaan. Ja aivan vallissa pikkusen kulmasta kaasaa. Vitonen löytyy nyt kutosklipille. Sekin löytyy. Sieltä haetaan sitten vielä seiska. Ja kyllä, Lahnakoski seuraa. On hienoa vetoa. Oliko viimeiselle vitosklipillä oli vissiin jonkunmoista... Anteeksi, vitosklipillä oli vissiin tuostakin näki jo, että siinä oli jonkunmoista pientä hidastumista siinä. Joo, missä... se niinku stumppaa vähän vauhtia siinä. Kyllä. Ja mulla on selvästi hitaampi auto tässä. Sen niinku näkee, että mulla on hitaampi auto ja mä en pääse siihen oveen kiinni. Ja sitten justiin tuo vallille tulla Pöytälaaksolla ei mene. Sen niinku lajitteluissa olisi pitänyt mennä niinku 100 pisteen suorituksella tonne seinälle. Joo. Ei mene, joo. Kato nyt joo. Lahnakoski jäi, mutta muuten kyllä tosi hyvin roikku perässä. Kyllä, ja tästä me nähdäänkin nyt ripleinä tätä striimin puolella. Mulla on Pöytälaakson nähnyt ajolinja ihan ok, toki kaukana on. Niin on, mutta tässä karkaa. Sitä on aika paljon jarrua, niin hakee jarrua. Isommin mitään virheitä tuossa Lahnakoskissa. Ja tässä sillä stumppaa vauhti. Joo, ei tuu Samu pyörästä ihme. Siitä lähtee Juha vaan vähän menemään. Kyllä, kutos seiskan välissä siinä. Toki siinä kohtaa, kun seissi sai lopettaa. Saako vähän kelata taaksepäin? Otetaan, katsotaan uusiksi. Noin jälkipäivänä joo. Siitä nyt pistä tulee. Joo,
Kyllä, Lahnakoski seuraa. Ei, joo, tulee Tronnetta jälkeen. Joo. Lahnakoski tuli peränsä hienosti sen Pöytälaaksolta huippuvetokeulasta. Pikkusen putosen seiskan välissä ehkä Lahnakoski jäi, mutta muuten kyllä tosi hyvin roikku perässä. Kyllä, ja tästä me nähdään kyllä triplenä tätä striimin puolelta kattoo dronen kuvaa. Kyllähän siellä Juha tulee erittäin hyvin ajolinjaa, kun katsotaan. Ja ei tuossa ole isommin mitään virheitä tuossa Lahnakoski seuraavallisessakaan. Hyvin pääsee. Tässä kohtaa, joo. Eli tuosta puhutaan, tarkoitetaan vitos-kutosen välillä, kutosklipin kohdalla, niin vauhti stumppaa siinä, jolloin sä meinaat näköjään tulla luukkuun siinä, jonka takia sä joudut himmaamaan vauhti. Jos mä olisin tullut, niin kun, jos mulla olisi kyyti riittänyt, mähän olisin ollut tossa vaiheessa oves kiinni. Ja jos olisi tullut tollainen stumppaus, niin silloin mä olisin ajanut päin. Kyllä, ehdottomasti. Että tämä pelasti sen, että mulla oli hitaampi auto. Niin pelasti, joo, ihan selvästi se otit oikein niin kunnolla kiinni. Siinä näki kauan, kun Juha oli niin kuin veto pois siitä. Sen näkee savun määrä. Mutta nämä asiat hän ei tietysti ole näkynyt edes tuumaritorniita. Tämä on ihan tällaista spekulointia ja meidän näkemyksiä asiasta, mutta käytetään myös sitä, millä tämä on tuomittu tämä. Kyllä, tätä. Käydään sekin vielä tämän jälkeen läpi, niin. Kuinka tämä ratkesi tämä. Kyllä. Tämänhän ihmiset on nähnyt kuitenkin, niin kuin, tai niin kuin, tämänhän on nähnyt, katsojat on nähnyt tämän ja tämän tuota, ja tästä Juha on tehnyt sen YouTube-videonsa, on myös nähnyt nämä verot. Joo. Tuossa käy lähelle ja nyt jää pikkuhakoon, siitä lähtee Juha vaan vähän menemään. Kyllä, tuossa seiskan välissä siinä, niin Juha saapii pikkuhaturaan siinä. Sitten tosiaan Lahnakoski edellä, Pöytälaakso perässä. Ja katsotaan, että kuinka poikaan käy. Lujaa tullaan. Kyllä tullaan, todella lujaa. Ja Juha ampuu kyllä heti kyljelle kiinni tuohon. Kyllä muuten seuraa sitten lähellä. Nyt on jännä nähdä tää vallin paikka. Katsokaa miten lähellä se tulee. Aivan käsittämä tönttää meillä on. Tuos on. Varmaan yksi ratkaisu minkä. Juu. Sieltä vielä viimeinen kurvi ja ihan kyllä. Tässä kuvakulmassahan saa muuten pikkusen katua. Uskomatonta vetoa pojia. Antakaa aplodit. Siinä oli aivan huikea veto näiltä. Jos mä pistettäisin oman etuvetoni tuohon, niin se on varmaan hyvin se sama, mitä lajittelussa. Joo. 86 pistettä on 86 mulla oli lajittelussa. Siitä luo. Se on varmaan sellainen veto mulla. Sellainen veto se on, joo. Ja Pöytälaakso sitten aivan niin kuin liimalla kylkeenkin. Jos tästä niin kuin yksi yhteen lasko etuvetoja, kumpi etuvetosta etuvetoja vai tuomaruutas, kumpi niistä mennään jatkoon, niin tämän perusteella tässä kohtaa susit menossa. Joo, mä oon ihan samaa mieltä. Tänne sä et skumpannut vauhtia, Juha tuli hyvin kyllä, pääsikin tulemaan. Tos nimittäin, jos olisit tehnyt tuolla, jos olisit tehnyt saman virheen kuin Juha teki tuonne kutosklipille, ja se tuli noin lähellä Juha, niin jos olisit ollut niin kauan jarruttanut ja stumpannut sun vauhtia, niin Juhan olisi saanut sua päin. Joo, olisi. Tuolla seuraamisella. Kyllä. Ehdottomasti. Tuomiolle siinä pari valjakkoon. Nyt kuunnellaan, että kuinka siinä käypi. Kumpi etenee top nelosen? Joo, tuomarithan kävi tässä kohtaa läpi. Mä oon siis jutellut tuomareiden kanssa tästä asiasta. Siellä on ollut kolme tuomaria, kaksi on ollut sitä mieltä, että minä menen jatkoon, yksi on ollut sitä mieltä, että Pöytälaakso menee jatkoon. Se on mennyt videotarkistukseen. Sen jälkeen, kun videot on katsottu läpi, niin tuomariston päätös on ollut 3-0, että minä menen jatkoon. Ja juurikin nämä perustelut, mitä tässä on, voidaan katsoa sekin vietosta. Pihlava laittoi hyvän kommentin siitä, että mikä on syy ollut siihen, niin. Kyllä. Katsotaan sekin. Melkoinen myrsky on noussut tästä tapahtumasta. En yleensä näitä jälkikäteen kommentoi, mutta kirjoitellaan nyt pikkupätkä. Mä oon ajanut itse kilpaa toistakymmentä vuotta, ja 2017 mua pyydettiin ekan kerran tuomaroimaan. Tilanne oli silloin ihan sama kuin nyt. Tuomareita oli todella niukasti. Krisse Aalto, Finnish Drift Girl sanoja lainaten, mä annan lajille kaikkeni, taloudellisesti, henkisesti ja fyysisesti. Mä ajan itse kilpaa ja samaan aikaan koitan rakennella uutta kilpuria, käyn päivätöissä ja rakennan omakotitaloa. Mulla ei näille driftin tuomaroineille rehellisesti sanoen olisi aikaa ja tämän olen myös kilpailun järjestäjille kertonut. Mutta olen silti tullut, koska ei niitä tuomareita nyt vaan oikein tunnu olevan tässä maassa ja haluan antaa niin suuren panoksen tälle lajille kuin vaan rahkeet riittää. Seinäjoen kisan jälkeen palautetta on tullut paljon. Osa asiallista ja osa asiatonta. Se, että löyhästi lajia tunteva driftin turisti huutelee katsomosta ja kirjoittelee someen kaikenlaista sontaa, ei niin valtavasti hetkauta. Tämän tapahtuman jälkeen on kuitenkin ollut todella kamala huomata, että jotkut läheisesti lajin parissa toimivat ihmiset ovat sortuneet samaan loanheittoon.
Näiden ihmisten pitäisi ajatella lajin parasta ja koittaa järkeillä, miten sitä saataisiin parannettua, eikä heittää kilpailun järjestäjiä ja tuomaristoa junan alle. Itsestäni kirjoitettua somekommenttia lainatakseni, hävetkää. Seinäjoen kisan palautteesta suurin osa koski ohjaajakokouksia ja joitain kaaviovetoja. Kilpailun rataprofiili julkaistiin kuljettajille viikkoa ennen kilpailua. Merkkasin radan perjantaina, ja kuskeilla oli silloin mahdollisuus siihen tutustua, niin kuin jotkut tekivätkin. Tuomariroolit päätettiin ennen ensimmäistä ohjaajakokousta, ja kukin kertoi oman osuutensa. Tässä tulee mielestäni yksi tuomaroinnin vaikeuksista. Emme ole nähneet vielä yhdenkään auton ajavan radalla, ja pitäisi tarkkaan kuvailla se, mitä ajolta vaaditaan pitäen sama tuomarilinja koko päivän. Näissä tilanteissa olisi hyvä, jos edes joku kuljettajista voisi ajaa radan kilpurilla edeltävänä päivänä, mutta tämä ei Seinäjoella ollut melulupien takia mahdollista. Esimerkiksi Kalajoella tämä saatiin toteutettua. Mutta silti asioiden ilmaiseminen kuljettajakokouksissa ainakin omalta osalta olisi saanut olla selkeämpää ja paremmin valmisteltua. Tämä palaute oli siis mielestäni aiheellinen. Koko pariajokaaviota en tässä ala ruotimaan, mutta pari sanaa valtavan huomion saaneesta Pöytälaakso-Lahnakoski-mittelöstä minun näkökulmastani. Tässä vaiheessa pitää muistuttaa, että teemme tuomiot tuomaritornin näkökulmasta ja melko lyhyessä ajassa. Katsomme kilpailua täysin eri suunnasta kuin paikalla oleva yleisö, emmekä näe Livestreamin kuvaa, terveisiä kaikille kovaäänisille sohvatuomareille. Meillä on tornissa oma kuvaaja, joka kuvaa vedon tabletilla. Näin saamme tarkistettua vedon omasta näkökulmastamme kuvatusta videosta, jos koemme sen tarpeelliseksi. Lienee sanomattakin selvää, että tässä vedossa niin tehtiin. C1, C2 alueella en havainnut kummallakaan kuljettajalla suurempia virheitä. Olimme painottaneet betonivallin ajolinjaa kahdessa eri ohjaajakokouksessa. Tämä osuus piti pyrkiä ajamaan koko vallin matkan samalla kulmalla, jopa sillä kustannuksella, että ajolinja jäi hieman irti vallista. Eli jos linja jäi alussa hieman irti vallista, älä pyri väkisin pakottamaan linjaa valliin kiinni. Juha on liidissä C3 valli, välillä reilussa kulmassa, mutta pienentää kulmaa tämän jälkeen ja taas lisää kulmaa C4. Verolla tämä osuuden linja meni paremmin. Chase Juha sumputtaa itsensä ennen C5 eikä näin seuraa Teroa yhtenäisellä linjalla. Liidin lopetuksessa Juha ei käytä radan koko leveyttä, vaan on maaliviivalla aivan sisäreunassa. Niin sisällä, että jos Tero olisi seurannut vielä siinä kohdassa lähellä, joka oli sallittua mutta ei vaadittua, olisi Tero todennäköisesti lanannut maalilinjaa merkkaavan keilan yli. Tero oli liidinsä lopetuksessa aivan radan ulkoreunassa. Lähellä seuraamista vertaillessa Juha seurasi keskimäärin lähempänä kuin Tero. Mä olen tuomaroidessani useita kertoja sanonut, että jos jotain kysyttävää päivän vedoista tulee, niin kysykää heti kilpailun jälkeen paikan päällä. Silloin mulla on paras mahdollisuus muistaa ja antaa kommenttini. Jos kilpailussa on vaikkapa 30 kuljettajaa, me arvostelemme päivän aikana noin 126 vetoa. Miettikää nyt oikeasti tota määrää. On aikamoinen työ muistella vedon numero 72 ajolinjat, kun joku niitä tulee jälkeenpäin kysymään. Kisan jälkeen on tullut keskusteltua Suomen drifting-tuomaroinnin tilasta useamman ihmisen kanssa, myös kilpailun järjestäjien. Mun näkemykseni on, että ei se tuomaroineiti juuri mihinkään ole muuttunut, mutta laji on kehittynyt ja kilpailu koventunut. Nyt pitäisi tämän skenen yhdessä miettiä, miten tää saadaan tuotua lajin vaatimalle tasolle. Loiloan heitto ei ainakaan auta asiaa. Sillä tyylillä me ei saada koskaan uusia tuomareita tekemään näitä hommia. Paljon olisi myös tekemistä siinä, että saataisiin kilpailutapahtumien kulku paremmin ihmisten tietoisuuteen. Mut joo, se on tullut selväksi näillä videolla. Joo, sitten Lahnakosken Tero. Top 8, ja kuten näitte juuri ne videot, niin kuin varmaan moni muukin on siellä jo nähnyt ja katsonut liveä, niin mulla hampaa kolos kyllä täytyy myöntää siitä meidän vedoista. Tuo ohjaajakokous hommakin, niin yllättäen se taas oli vähän epäselvää jotkut asiat ja en nyt sitä sano, että sinänsä nyt niin kuin tähän se asia vaikutti vaan niin kuin ylipäänsä, mutta sitä mä rupesin miettimään, kun ajakouksessa käytiin nimenomaan sitä muurin kohtaa ja käsijarron käyttöä ylämäs läpi. Ja mä en tiedä, oliko siinä vähän jo osa lähtenytkin sitä kokouksesta. Mä en saa kiinni yhtään, mitä tällä haetaan tässä nyt tuomarit, niin muurin kohta käsijarru. Kun siinä aiemmin kokouksessa tästä kyseestä, se oli niin epäselvää esimerkiksi tämä asia. Muurilla käsijarrun käyttö. Mun mielestä kumpikaan meistä ei sitä käyttänyt. Joskus sanoin siihen, tosi varmaan ja suurin osa oli lähtenyt, mutta niin Kaukonen siinä oli sen, mä muistan, niin mä sanoin, että vittu, että jos sitä käyttää ja Chase tulee perään, niin sehän on totta kai sitten liivin vika. Ja
Joo, näin se siinä sitten tulkittiin, kun siinä aiemmin oli yksi sanoi, että saa käyttää, jos ei tuota, niin me ei nähdä sitä. Ja sitten se toinen tuomari sanoi, että ei se nyt noin voi olla. Tällaista paskaa, mitä se nyt välillä on. Mutta kehitettävää on monissa muuskin kuin pelkissä ohjaavuuksissa. Ei se mun ajamisessa ole kehitettävää. Aina, kaikki voi parantaa oman tuolitiin. Niin mäkin otan kritiikin aika hyvin. Ja niin kuin tästä Tero ei muuten, eihän Tero ei ole hyvin. Ei aina virheettä, mutta ajo hyvin. Ja en mä niinku sitä kyseenalaista mitenkään tässä, mutta on mulla kyllä hampaankolos, jos ei ole tässä tuloa ihminen selväksi, niin niistä meidän veroista nyt kun tätä on kelannut ja kattonut, ja se on hyvä toi Dronekin, siinä näkee paljon. Mä teen kyllä pienen virheen siinä, mielestäni pienen virheen veras siihen, kun katsoo yleisesti ne meidän molemmat verot. Vero tulee vähän kauempana ja ei sekään ole virheetön. Ensinnäkin tuohon täytyy kyllä sanoa, että jos on kuvannut ja katsonut niitä videoita, niin siinä on kaksi merkittävää virhettä, jos ei niin kuin pääpainotus klippiin muurille, mitä pidettiin niin kuin tärkeänä, niin jos ei siihen niin kuin osu ja näkee videossa itsekin, että sitoo sen verran etujarrulla, että se rupeaa nostamaan etupyörästä savua ja käytännössä luovuttaa sen klipin sitten, kun huomaa, että se ei lähde työntämään auton perään sinne muurille. Mm-hmm. Eikö näin kyllä ole todettu? Kyllä. Niin sekin on jo siinä nelosklipillä, eli muurille tultaisiin, niin sehän on hidastamista aika vahvasti siinä kohtaa, että rupeaa sen verran sitomaan. Ei siinä sen puoleen mitään, mutta siinä oli kaksi isoa virhettä, eikä pieniä. Vähän siinä muurilla on myös sisällä ja pientä ehkä kulman muutosta. Mutta joo, siis joka tapauksessa mä tipuin siitä ja homma jäi kyllä vähän kaivelemaan, mutta tää on tätä tuomarilaji ja en mä sitä lähtenyt mihinkään. Mä en kritisoi niin kuin näinkään julkisesti, mutta nyt mun teki kyllä mieli vähän, että mun ymmärrykseen eikä niinku kyllä tosi monen muunkaan paljon tullut soittoja ja viestejä, mitä helvettiä. Tästä olisi ollut fiksua kertoa. Mä en tiedä, osaako tavallinen kansalainen nyt tuomita ton niinku oikean tämän asian, tämän videon perusteella. Niin, kyllä tämä. Eikä Raks oli kertonut tässä niinku, mikä se sen pieni virhe siinä. Ei. Ja ei se tavallinen. Ei, mutta tavallinen kansalainen niinku katsoo siihen sohvalla ja juo kaljaa siinä sohvalla, niin eihän se tiedä mitä tuolla haetaan tuolla. Ei, mutta ehkä se tämän videon jälkeen toivottavasti tää olisi niinku sellainen, minkä jälkeen se on kyllä kaikille selvää. Jos se tämän jälkeen on epäselvää, niin sitten se ei kyllä ei se sinne jakelulaitteelle sitten menekään. Niin. Ei niin kuin puuttuu se kaivetaan tässä se tieto esille kyllä varmasti. Mutta näin se nyt meni. Ei siinä mitään ja kyllä mä tämän nielen. Pitki hampain, mutta no nielen. Eipä tässä oikein vaihtoehtoja. Pitki hampain nielemisestä, niin sen verran, että täytyy kyllä sanoa, että sitä on moni muukin lähtenyt kritisoimaan lajin ulkopuolelta. Ihan tullut mullekin asti tullut soittoja. Munkin ajamista on niinku nostettu niinku esimerkkinä, mutta mennään siihen vähän myöhemmin varmasti, mutta jonkun verran se on herättänyt keskustelua tämä asia, että täytyy sanoa, että siitä johtuu niin kyllä tämä videon tekeminen. Joo, tässä niin kuin yritetään koota nyt yhteen pakettiin sellaista, ettei tarvi etsimällä. Me ollaan tehty se etsimistyö, että etsitään nämä jutut täältä, mutta alkaa tulee sellaista kommenttia, että Juhan Aalto ei Botnialla ja pisteille, että se on varma, niin tähän pitää me jollakin lailla reagoida. Ja se on varmaa, että joo, mun autolani ei niin väliä, mutta Juhan Aalto ihan varmasti viedään yöksi kotiin tuolta Botnialta, että ei ole vielä selvä, mistä nämä syytökset tulee, mutta jossakin ne tuo langoilla liikkuu nämä huhut. Kyllä. Se siellä on taustalla sellaisia henkilöitä, jotka omien sanojensa mukaan haluaa viedä tätä lajia eteenpäin ja on jo vienytkin tätä lajia eteenpäin ja täytyy kyllä sanoa, että jos tuonne sosiaaliseen mediaan jotain laittaa ja
on sinne valmis kommentoimaan ja sitten tota niin sanotusti ajaa siinä sosiaalisella medialla pikkusen ylinopeutta ja Se on kortti pois, joo. Tällaista sosiaalisen median käytöstä niin täytyy kyllä sanoa, että sellaiselta, joka, joka niitä ajaa, ja se ensin laittaa ja sitten poistaa, kun herää jostain horroksestansa vissiin, että oliko tämä nyt sittenkään ihan ok. Ja lähtöä sen jälkeen, mitä tulkintaa siitä on tullut ja mitä viestiä, niin se on saanut aikaan. Ja kysymyksiä multakin on tullut, että onko jollain mua jotain niin kuin vastaan. Ja mä kun en ollut kerinnyt tällaisia mitään, kerinnyt niin kuin itse poimimahan näitä sosiaalista mediasta, vaan joku muu oli kerinnyt niin, poimimahan. Screenshotteja on tullut siellä täältä. On, että se on hauska. Ja se on tässä kaikista hauskin, että tuomarit haukutaan pystyyn. Tuomarit on tässä nyt tehnyt niin kuin. Joo. Että käydään nyt niin kuin, onko nämä nyt tuomarivirheitä vai ei. Niin, kyllä. Mutta sellaiset miehet, jotka sanoo, että lajia viedään eteenpäin ja haukutaan tuomarit pystyyn ja sitten justiin käyttäytyminen sosiaalisessa mediassa on tuota, mitä on, niin... Kyllä se on kortti pois. Ei siinä muu auta. Se ei se, että sä voi kyseinen henkilö tietää kyllä, ja moni muukin tietää, kestään puhe kyllä kestä henkilöstä, että se ei vaadi kovin paljon. Tämä ei ole tähtitiedettä tämä homma. Se on kyllä tunnettu henkilö, että tunnettu henkilö ja silloin siihen ollaan oltu yhteydessä ja tästä asiasta on keskusteltu ja sen henkilön kommentti on ollut tähän, että se on ainoastaan halunnut nostaa kissan pöydälle ja viedä tätä, kehittää tätä lajia. Tämä nyt ei ole sen mielestä menossa oikeaan suuntaan tämä laji, että tuomarit ja radat ja kaikki on niin kuin perseestä. Se on hyvä tyyli, näin se kannattaa ehdottomasti. Näin sitä ei todellakaan niin kuin, anteeksi, pidä viedä eteenpäin, että joku muu konsti sitten siihen. Mun mielestä tuomarointi on tässä lajissa mennyt, kun verrataan siihen, kun sä oot aloitellut V30. Joo. Mitä tuomarointi oli silloin? Niin. Jos, siellä pärjäs ne 2016, joo. Siellä pärjäs ne, jotka jo lähellä. Ei ollut mitään vitun väliä, kuinka liidiä ne on edessä. Ei ollutkaan, ei ollut. Seurattiin vain periaatteessa. Seurattiin pari ajoa, seurattiin, että liidi onnistuu, sanotaanko, että liidi pysyy mustalla ja se perästuleva pysyy vain mahdollisimman lähellä. Joo. Tämä on niin kuin, tämä on karu fakta. Nyt mennään siihen, että joka on tullut varmasti ulkomailta niin kuin tähän Suomeen. Se on tullut Snellmanien veljekset on se hyvin tullut. Niin se on tullutkin, joo. Ja sitten tämä homma muuttuukin sen jälkeen. Se ei ole sattumaa, että se on sitten niin kuin, sillä tämä otti suuren harppauksen eteenpäin. Että siitä kiitos sinne päin, että tämä on niin kuin mennyt sille tasolle, että minä tämä muualla menee jo muualla maailmassa, ollaan siellä oltu jo. Mutta sitä pystyisi vaikka, tässä voisi pystyä opetella vaikka kuinka kauan niistä, mutta jos kaivetaan nämä faktat tästä jo esille ja mennään sitten myöhemmin vaikka siihen, että mitä siellä mediassa on kritisoitu munajua ynnä muuta, niin voidaan heittää muutama ajatus siitä myös, koska ne on julkisesti laitettu sinne ja niistä on mulle soitettu. Niistä on itse asiassa maanantaina on soiteltu tuomareiden kanssa siitä ja mä en ole koko asiasta mitään tiennyt ja ihmetellyt, että mitenkä tämä liittyy millään lailla niin kuin tähän kyseiseen henkilöön, joka sitä asiaa on kommentoinut tuolta ulkomailta käsin, mutta toivotaan, että jos lajia haluaa viedä eteenpäin, että se olisi joku muu tyyli kuin sekoilattua. Anteeksi, sekoilla huono sana. Sanotaanko, että... No kyllä se on aika sekoilua. Niin, joo. Me mennään todella sekoilulla. Katsotaan vielä vähän tätä videoa. Onko joo, vielä takaisinpäin. Katsotaan. Ne ei ole vaihtoehtoja, tietenkään. Mutta se on nieltävä ja porskutettava eteenpäin. Se on just näin, että ei tää vaan tällaista, että ei tää mitään maailmanloppua voi. Tää on riftingiä. Tää on riftingiä ja... Mä oon Suomi-riftingi. Juu, niin... Joo, ei mitään. Potni alle on katseet ja autohan toimi niinku koko epuan piru hyvin, että ei oo kyllä autos ei oo kyllä moittimista. Ja
Niin, sitten vielä tuohon palatakseni, niin yksi tuomareistahan soitti mulle sitten vähän kisan jälkeen, kun oltiin kotiin päästy ja laitettu harvia tulille, niin puhelin soi. Ei oltu vielä siinä kohtaa, siinä justiin itse asiassa säädettiin telekkariin live, katsotaan ne. Niin se vähän niin kysyi, että onko niin homma ok. Mä en oikein niin sitten ymmärtänyt sitä pointtia sinänsä, mutta aika jännä, että ne rupeaa tai niin soittaa jälkeen. Pappas pausti tähän. Joo, pannapas pausti tähän kohtaan. Tässä mulla nousi karva pystyyn, kun mä katsoin tätä videoa, että mikä juttu tämä on. No, minähän en saanut sekuntiakaan allua, vaan pistin puhelun sitten menemään kans tuomareille, että mitä siellä on soiteltu, että mikä juttu tämä on. Kyllä. Tai onko tässä jotakin, mitä mä en tiedä. Kyllä. Niin. Sieltä oli tullut ilmeisesti oli Pöytälakson veli, joka oli laittanut Instagramiin jotakin liittyen tuomarointiin, että mitä vittua, ja mä en ole itse nähnyt, mitä siellä on lukenut, mutta kumminkin näin se oli ollut. Niin sillä Pihlavan Timo oli ilmeisesti soittanut Pöytälaaksolle, että onko siellä jotakin hampaankolossa, että haluatko tietää, mitä siinä tapahtuu. Että mun mielestä Pöytälaakso olisi voinut senkin kertoa tässä videossa, että eikä ihmetellä, miksi tuomarit sille soittaa, koska sille Pöytälaaksolle kyllä kerrottiin, mitä varten sille soitetaan. Että kyllä. Ettei tämä... Siellä ei ole vain yksi henkilö, jolta pitää ottaa kortti pois somehommista. Joo, kyllä sieltä tai ylinopeutta on ajanut moni muukin, että että näillä on joku... Sen verran näillä pitäisi faktoilla pyöriä näissä videoissa, mitä näitä tekee, että kertoisi ne koko totuuden, eikä jättää sitä kenenkään ihmisten arvaaltavaksi, että mikä homma, että hetkinen, tämähän herättää vielä enemmän mielenkiintoa, että onko tuomarit soittanut Juhalle sen takia, että ne on niin kuin olisi huomannut, jota ne olisi tehnyt väärän ratkaisun, vaan ne on soittanut perään sen takia, että se saisi kuulla, että miksi tämä tuomio on ollut just tämä, kun se on. Joo. Koska sosiaalinen media on alkanut kuohumaan saman tien ja kyllä. Tämä haukkuminen on alkunut siitä. Kyllä. Niin tämä on se juttu. Jees. Onko se ok, että mä tipuin Teralle tyyliin näin? Joo, niin tyyliin näin, joo. Joo, siinä oli vähän nettikirjoittelua, kun... Niin, oli tullut nettikirjoittelu ja se oli alkanut se, itse asiassa alkoi se nettikirjoittelu tämän videon jälkeen, koska tällä oli kyllä kiire julkaistu, mutta tämä video heti perään. Motiivi ei ole nyt ihan vielä selvillä ollut tuossa, että mitä tällä koko videolla niin kuin haetaan, koska tällä ei ole ainakaan selvennetty tuomiota eikä asiaa, vaan tehty sitä pikkasen epäselvempiä. Joo, ja nimenomaan nyt, mä itse asiassa Pöytälaakson Juhalle soitin eilen ja vähän kysyin sitä motiivia siinä, että mikä tässä hommassa on, että se sanoo tässä videolla, että ei mua vastaan ole mitään, eikä tarkoitus mua lynkata, ja kyllä mä sen uskon, Juha on rehti jatkanut tuo vähän niilläkin muistikuvana tuolta Turun Artukaisesta, niiden tiimillä on muistikuva, minkälaiset jälkiseuraamukset tällaisella on. Kyllä. Että jos se on nyt valmis, ei ole protestia tehnyt, niin mitä varten tästä pitää tehdä tällainen video sitten ja kyseenalaistaa meidän tuomarointia, kun se on videolla todettavissa kaikki, mitä tuomarit on meille sanonut. Joo. Että mitä vittua. Niinpä, kyllä. Liite. Niinpä. Tämä on että kisojen jälkeen se homma ei ole rauhoittunut myöskään, niin kuin tuossa on jatkunut se sometus tästä asiasta ja kommentointi ja sitä on tullut viestiä ja on tullut puheluita niin paljon, että niinku, kyllä se, niinku, että jos ei tähän niinku, siitä johtuen tämä video varmaan voi olla ihan hyvä tai sitten ei, jos totuus sattuu, mutta mut kaivetahan ne asiat esille. Siellä on muun muassa Rifting Info-ryhmä on räjähtänyt kyllä, ei varmaan ihan näiden asioiden takia, mutta osittain näitäkin koskevia asioita varmahan siinä on niin kuin ajateltu tuomaroinnista ja monesta muusta asiasta, että jotakin siellä taustalla kuohuu ja koitetaan kuitenkin ettei tämä vain niin kuin, että tästä ettei tämä vain niin kuin tekisi mitään hallaa tälle suomiriftingille, jonka taso on nyt mun mielestä ihan hyvä. Ei kaikkien mielestä ole, mutta mun mielestä ihan hyvällä tasolla tämä tekeminen tästä, kun
kaikki puhaltaa yhteen hiileen. Tällainen möhinä, kun tulee, niin kuka uskaltaa tulla Botnialle tuomariksi? Se on hyvä kysymys. Kuka uskaltaa mennä sinne ajamaan? Sekin on erittäin hyvä kysymys. Tämä ei ainakaan niin kuin mitään positiivista siihen suuntaan tuo. Ei. Että SM-arvolle tämä tekee paljon hallaa. Joo. Tämä oli SM-kisa. Tässä ei ollut mitään muita luokkia samassa. Mielipiteen saa totta kai kertoa, mutta pitäisi kerätä niitä faktoja siihen mukaan. Kyllä, kyllä. Silloin sitä mielipiteestä tulee pikkusen vahvempi. Joo. Oli monta ihmistä, jotka ei ymmärtänyt sitä tuomioa, ja vaikka siellä pyydettiin perusteluita, selostaja pyysi perusteluita, niin niitä ei sitten tullut. Mikä mun mielestä... Niin kuin tähänkin mä muuten ymmärsin tässä kohtaa, että Ylikarron Simo on mun mielestä antanut siellä, en nyt ihan mene vannomaan, tämä ei ole 100-prosenttinen fakta, mutta että siellä olisi vetojen jälkeen annettu ne perustelut, mutta siellä on ollut Markus Martteliuksen haastattelu päällä silloin, ja se on mennyt niin päällekkäin. Se, ja sitten porukka, että aina se hävinnyt teki sen tappioburniksen, niin missä kohtaa tuomari näitä kuulee, ei missään, sitten on kiire lähettää, ja sitten tuuli kuulemma tornissa niin kova, että siellä piti huutaa. Juu, näin se olikin, juu, kyllä. Kyllä, kyllä, aivan. Mutta tuomarit on tässä kohtaa ollut, kuitenkin kun tätä videota on julkaistu tämän, ja tehty tänne, niin tässä kohtaa on ollut kyllä perustelut selvillä, kyllä. Joo, on. Kyllä. Että se ei se on soittamalla tehty jo lauantai-iltana. Kyllä. Se ei ole ollut epäselvää. Ja sen olisi saanut ajon jälkeen pyytämälläkin. Saa varmasti. Ihan varmasti saa, kun jää paikan päälle. Epäselvää tai että se on ollut tosi tasainen se veto, niin olisi totta kai tärkeää, että ne perustelut tulisi. Mutta sitten kun niitä ei tullut, niin sitten tulee näitä jälkipuinteja, varsinkin just jos se ohjaakokouskin on ollut vähän epäselvä, niin sittenhän ne asiat on. Joo, ja sitten mä totta kai kysyin siinä, että nyt kun soitit, niin kerropas mulle. Ohjaajakokouksesta sen verran täytyy sanoa, että se on muutaman kuskin kanssa juteltu, niin se on ollut osalle epäselvä ja osalle selvä. Et sekin on erikoinen juttu kyllä. Mulle se oli aika selvä. Ja mulle erittäin selvä. Siinä tuli oikeastaan mitään muuta täydentävää. Siinä ei tullut kuin se käsijarrun käyttö. No mä en noterannut sitä millään lailla, kun mä en koko päivänä just käyttänyt sitä käsijarrua. Niin kyllä. Mä koin sen asian, että tämä ei koskenut muuta. Eikä koskekaan, jos sitä käytä siinä kohtaa. Niin. Että mun ei tarvi muuttaa tekemistä sen puoleen. Yes, että hyvä kysymys, että miksi ne on sitten epäselviä ja sitten on selviä ohjaajakokouksia, että sitä kaikki saa tuumata itseksensä. Perusteluja ja se oli ehkä alkuun vähän niin kuin vitsi, että mä nyt muistan kanssa tosi huonosti aina kaikkia asioita, mutta se oli alkuun vähän niin kuin, että no, niin, mitenkäs se nyt meni, ja sitten sieltä huikkasi joku toinen tuomari, niin mä ymmärsin vähän sitä tilannetta. Mutta siis siinä muurin kohdassa, näin mä nyt käsitin sen sinne sisäklipille sitten, kun tulin vaan niin kuin naksun sisällä ja tein jonkun naoklikin siinä. Näin se mun mielestä meni. Hmm. Pieni niin kuin kulman muutos. Jokainenhan voi nyt katsoa noita videoita. Niistä kyllä näkee tosi hyvin. Ja tuomarithan tietysti katsoo kans näitä videoita. Ja siinä paikan päältähän te välttämättä ihan kaikkien tuomarikkaan sieltä savusta ja näin näen. Mutta ei se. Kaikki tekee virheet ylipäänsä. Enkä mä nyt sitä sano. Älkää käsittäkö väärin. En mä nyt sitä sano, että tää oli tää tuomio. Ja tosin mä nielen sen. Tosin pitki hampain, mutta sun mielestä mä kuulun tippua ja sekin on fine. Ja toisen mielestä voi olla, että mun olisi kuulunut päästä jatkoon, mutta eikä tehdä nyt tänne mitään kommenttihommia tästä sen enempää. Niin, ettei mun tarvitse poistaa tätä kommentointia. Mä nyt kerrankin halusin vähän... Tästä mun piti kans sanoa, mä soitin Juhalle ja keskusteltiin tästä asiasta, niin mä sanoin sille, että mä olin kyllä sinne viivalla valmis tippumaan, koska mä huomasin omat virheeni siellä. Joo. En niinkään edellä ajassa. Mun mielestä, niin kuin sanottiin aiemmin, että mulla oli se 86 etuveto. Se oli varmasti 86 etuveto, joo. Seuratessa mä huomasin nuo kaikki samat asiat, mitä Juha toi tässä esille, tässä omalla videollaan. Ja olin sitä valmis tippumaan. Toki mä en tiennyt, mitä Juha on tehnyt mun perässä. Et. Ja sitten mulla alkoi olla joku pieni käsitys, kun minuutti oli mennyt, että todennäköisesti tästä tulee niin one more time, kun tämä kestää näin kauan. Mm. Jotakin tällaista tulee. Kyllä. Ja no, mä menin tästä jatkoon. Ja
sen verran täytyy sanoa, että en mä nyt lippuja D-Mekkiin, että mä sinne menisin ajamaan, että kyllä Pöytälaakso Juha mua pikkusen kumminkin on naksun ylemmällä tasolla, että ajaa pikkusen paremmin kuin minä, että kunnioitusta sinne suuntaan, että näin tämä nyt vaan meni tällä kertaa, mutta katsotaan nämä faktat tästä nyt kuitenkin. Jep, kyllä, te ei ole vielä ruvettu lippuja tilaa olemaan vielä, joo. No nyt seuraavaksi Botnialle ja ennen sitä sä meiltä jää jollain muulla autolla. Joo. Ja Pärnyn kaksi... Se loppui siihen. Nyt seuraavaksi aiheeksi tähän videolla nousee sitten se mua kohtahan tullut kritiikki ja tälle myöhemmin soitettu tälle kaverille, että mikä homma on kyseessä. Joka ilmoitti, että se ei niinku koske millään lailla mua eikä ProFlexin tiimiä. Jotenka päätettiin, että se koskee sitten kaikkia. Ja Facebookin omalle seinälle julkisesti laittanut tämä lain jotenkin kaikkensa tehneenä, niin tämä kaveri, niin kirjoitus oli suurin piirtein tällainen. Nyt se tulee se fasepäivitys. Mistä lähti korttikin. Joo. Niin. Jos ei vielä lähtenyt, niin poliisit on perässä. Somepoliisit. Somepoliisit, joo. Ja tämä herätti justiin sen verran kiinnostusta tuomarista, että ne oli muhun yhteydessä maanantai-iltana tästä asiasta ja kysyi, että... Se ei ollut maanantai-ilta. Nollaunilla se yö. Joo. Eli tästä kommentoinnista ja päivityksestä oltiin muhun yhteydessä keskiviikkona ja kysymystä heitti ilmoille, että onko tällä henkilöllä jotain minua vastaan, koska tämä oli lähestynyt joka tahoa tämän asian tiimoilta. Joka en tiedä miten liittyy tähän kyseiseen kilpailuun. Senkin selvitin, että onko jotain osaa ja arpaa, mutta ei minkäänmoista sopimussuhdetta ole tähän asiaan. Mutta olin kuitenkin halunnut tulla julki ja teki sitä asiasta julkista, joten siitä tulee julkinen silloin sitä asiasta. Se oli se kommentti, mikä tuossa näkyykin, tai se julkaisu Facebookissa, joka sitten poistettiin, syytä en tiedä, miksi se on poistettu, mä en sitä enää itse sitä kyseisestä sivulta löytänyt, mutta hetken aikaa se kerkisi siellä olla, ja sinnekin tuli jo kommenttia. Ja niin kuin siinä lukikin, että tuomarointi on huonolla tasolla, ja 90-vuotiaita... Tulee kuin liukuhihnalta, sen kun antaa polttelee vai tulee, että me päätettiin käydä läpi nämä 90-vuotiaat vedot kaikkien, koska tässä ei kategoroitu ketään kuskia, niin kuin tämä sanoi, tämä somessakin ylinopeutta ajava kaveri sanoi, että että se ei halua tätä, että tämä on niin kuin yleisesti, niin tämä koskee nyt kaikkia yli 90 kuljettajia. Tästähän tuli myös sellaista keskustelua, että me saunutetaan tuomaria. Se on ihan siitä löytyy muuta asiat siitä, että näin tällaista keskustelua on käyty ja se on faktaa, se ei ole tähän keksitty tähän videolle, mutta että tuomarointi olisi ollut, saunatermiä ei käytetty, mutta me käytetään sitä itse, mutta niin kuin kaikki ymmärtää, mitä se tarjotaan, että se olisi ollut tälle kaudelle puolueellista tuomarointia. Joo, sen sitä se varmasti ei ole ollut, mutta lähdetäänpäs käymään näitä 90-vuotiaita vetoja sitten läpi. Niitä ei hirveän montaa tää on, jotenka tästä aloitetaan Pöytälaakson Juhasta seuraavaksi. Niin katsellaan vähän niitä. Erittäin tyylikästä. Katsotaan kuinka tuomarit sitä kerrotaan. Kyllä se tavallaan löytyy. Joo, Aijamini on pöntisellä hyvä. Se on erittäin hyvä. Erittäin hyvä, joo. Tässä tuomari pyyti ulompaa linjaa. Joo. Tässä meni sisälle, että Seissi olisi kaatanut tuon keulan. Toki, tai tuon noin keilat tuossa, mutta toki pitää ottaa tietysti huomioon, että Seissi hän lopettaa ennenkin. Mutta olisi se loppuun asti jos ajanut, niin keilö ei tässä olisi mennyt. Tuonne takakurvi viimeiseen kurviin, viimeiseltä klipiltä maaliin ajaessa, niin pyydettiin ulkolinjaa. Hyvin selkeästi. Mitenkä Hulk on vastattu? Mitäs Koskiniemellä siellä pellin alla on? Koskiniemellä löytyy sieltä 3,2 litrainen suorakotuinen pemaarivalmiste. 900 heppaa, 900 nyttonia vääntöä.
on vahva peli. Siinä sulla jää 4 pisteen klippi. Mulla jää 4 pisteen klippi siinä, joo. Että koska ne on sitten enää 96 pistettä jäljellä, kun 4 pisteen klippi lähti. Joo, kyllä. Kyllä. Mitäs tästä tuli pisteitä? 94? Tästä tuli itse asiassa 9. Eka peli. 9, joo. Joo, taas on 90. Tämä on tämän ensimmäinen, joo. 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 Kaivetaan tuolta tuo. Tuolta ilmoitustaululta, mistä nämä pisteet on koostu? Tuolta lajittelu. No niin. Siinä oli Pöytälaakson ensimmäinen. Ajolinja oli 34. Joo, sitä se oli. Ihan varmasti. Sitten kulma oli 32 ja tyyli 27. Joo. 93 pistettä. Joo. Juha Pöytälaakson ensimmäinen veto. Sitten tämä sun ajolinja 30, eli siellä on 5 pistettä rokotettu jostakin suunta. Joo, kyllä. Se oli varmasti 4 meni siitä vitosklipiltä. Ja yksi meni sitten jostakin muualta. Joo, jostain muualta. Niin, tuomari, mä en ole, että mä olisin sitä kattonut. Jos omaa ajua muistelisi tohon, niin mä sanoisin, että mä ottaisin vallilta sen itseltäni pois. Siitä olisi voinut vähän syvemmälle tulla ja pitempään olla siellä. Mä tulin ehkä boksista pois vähän liian. Joo. Ehkä musta tuntuu siitä. Kyllä se on 1 pisteestä. Kysymys on 1 pisteestä, mutta ei ehdottomasti klippiä. Joo. Joo, kyllä. Sitten tyyli sulla 25, eli sieltä on jäänyt 5 pistettä matkalle. Joo. Mä en osaa tuon videon perusteella sanoa, mihinkä se on, mistä se tulee, mutta hyvä rähinä sulla on siinä päällä. Ja hyväksyn tämän 25 pistettä tuosta verosta. No, tästä tulee nyt vielä se drone. Joo, tästä voi vähän tulkita sitä myös. Se vähän pätkäsi. Nyt. Mä tulin seinälle. Tässä tarvitsee. No. Mä sanoin, että samanlainen näköinen korjaus kuin Pöntösen. Niin mäkin sanoisin, joo. Tämä linja on ulompi tossa. Kulma 35, ääripisteet kulmasta. Sitä siellä riittyy. No kyllä, ensi viikin pesuoritus on Juha Koskinen 90 pistettä. Joo. No niin. Itse asiassa ei se paskaa puhunut, että niitä tulee kuin liukuhinalta, koska tässä on nyt 3. joka tulee. Niin, 90. Ei, mitä nyt liukuhinalta tulee? Niitä rupesi tulemaan tähän sitten liukuhinalta. Niitähän tulee nyt. Joo. No joo, siellä on. Siinä se on pistänyt vähän 2 tahtia jo tänne. Mä sanoisin, että niin Märtillä Nikolla on vähän pikkusen liian rasvasta bensaa, kun se ei siinä mitään muuta. Noin, kato se pikkasen puhalti, mutta niin, mä sanon, että on liian rasvasta bensaa meinaa, vaan ei muuta. Okei. Katsotaanko eturinkaisuussa? Katsotaan vaan. Se on eri komea. Kulma ei varsinaisen iso, mutta se pystyy johdonmukaisesti tuon pallin. Aivan niin kuin katsotaan, mitä siitä tuli. Pisteitä. Tai kunhan pisteet määrät. Niko Määttälä! Ajolinjallisesti ja kulmallisesti ihan hyvä veto tuossa nelosklipin kohdalla tuossa vallilla. Vähän pienemmällä kulmalla kuin Raila Aaso ja... Tolppanen ihan oikeassa siinä kyllä. Tuo menee hyvin. Tuo menee hyvin. Osuu. Pikkusen ja jarru sidotahan sinne. Niin, kyllä se nyt. Pikkusen olisi. Mitäs täällä on kulmatuomari? 32 pistettä kulmasta tullut. Tässä oli 3 pistettä. Todennäköisesti jäi tuohon vallille. Luultavasti joo. Näin mä sanoisin kanssa. Joo. Tyylistä jäi 5 pistettä johonkin ja ajolinjasta 2 pistettä johonkin. Joo. Tähän on pakko sanoa, että entry oli vähän myöhäinen. Se ehkä entry oli myöhään pikkasen, että se Niko aloitti tuossa vähän myöhään, niin kuin meni kaasulle siinä. Luistaan tuli siinä. Mä ehkä rokottaisin siinä jotain tyyniä, kenties ottaisin siitä pois, jos mä olisin tuomari. Niin, tässä pitää muistaa se, että me ei ole tuomareita. Ei todellakaan ole tuomareita. Ei ikinä olisi koitettu tuomareita, tämä on ihan eka kerta. Tämä on itse asiassa ihan fine näin, mutta ihan eka kertaa tuomareita on jotakin ajoja. Nyt pääsee eka kertaa katsomaan omiakin ajoja. Ei. Tämä on kova peli, tämä Korvalan auto. Tästä mä tykkään. Tämä on kyllä kova peli, joo. Se on huippuvehe. Täytyy sanoa sen verran tähän väliin, että paljon mä annan tasotusta tuolla E36-osalla teille. Niin annat. E92 miehille. Niin antaa, joo. Sen mä tiedän, allekirjoitan täysin. Antaa ihan törkeän paljon.
jos sen ääneen, jos ei ääneen kuka kehtaa muu sanoa, niin minä kehtaan sanoa, että ihan kiitettävän paljon antaa, kun tällä pystyy niin ajaa käydä. Hyvä suoritus oli kyllä ajaa. Ne oli muuten aika raakat ne pyöränkulmat tuossa Korvolan autossa sen Ahveniston kisan jälkeen. Siitä tuli kuva niistä pyöränkulmasta, millä mä oon ajanut siellä. Joo, niin tuli. Joo, siellä. Jos mulla olisi 36 samat pyöränkulmat, niin sillähän ei jäittäisi metriäkään. Ei. Tällä pystyy ajaa. Niitä tulee kuin liukuhihnalta, pistän pyöriin. Niitä tulee kuin liukuhihnalta, pistän pyöriin. Homma on hanskassa ja ostaa tämä homma, niin ei muuta kuin lähettää myöhemmän pisteitä taulun. Nimenomaan. Olet suotta ollut kohdassa. Justi se näin ja Euroopan ykköseksikin on mies löytänyt tiensä. Kyllä, kaksi kerran. Juha Pöytälaakso, numero 2, sieltä tullaan. Kakkonen tulee hienosti, sitten tullaan tähän yleisön eteen. Tästä mun spotteri Tino Lehto sanoo, että Pöytälaaksolla jäi siinä vajaaksi, että se haki sitä jarrulla. Ja se myös tekee tässä. Kaikki voi katsoa tämän liven kelata. Jyrki, mä lähdin kolmalla, mutta se pystyy siellä loppuun asti. Sieltä vielä putonen. Ja sitten siellä seiskan kautta maaliin. Ja hurjalla kulmalla Juha Pöytälaakso. Aivan uskomaton kulma ja kaasu käytännössä koko ajan pohjassa, koko ajan on siinä kolmenlainen. Siinä on ainoa linja ollut 33 pistettä. Kovemmille pisteille kuin edellisellä kierroksella. 93 pistettä alla, jännä. Kulma 32. Kulmasta me rokotaan tässä ainakin. Tuossa. Mutta se on niin kuin kuljettajakokouksessa me sanottiin, että jos sä tulet seinälle, niin pidä se etäisyys koko matkan. Just niin näin, nimenomaan. Että se pisteet, mitä sieltä lähtee pois, niin on niinku pienempiä kuin se, että sä lähdet tähtäämään. Kyllä, se on juuri näin. Näin se on. On mielenkiintoinen nähdä, miten vastaa Koskiniemi. Koskiniemi tällä hetkellä S-piste kärjessä siinä Pöytälaakson etupuolella ja 90 epätiekalta. Nyt pitäisi löysätä sitten niin loppukin hevoset irti ja näyttää, että mihin mies pystyy. Heti alkuun erittäin isolla kulmalla tullaan ykkös-kakkosklippi sieltä. Kolmoselle ja hyvin mallille ammutaan sinne kiinni ja tulee syvällä ja nelosen ottaa sinne. Herra, kun aika ja tulee kohdeasti! Nyt tulee kohdeasti! Sieltä ei hitonne. Tuonne ei näkään mitään. Tuliko tossa tyyliin nyt tää lisää? Aivan uskoa. Tuli lisää pisteitä tyylistä. Joo. Mä ajattelin, että tuo näytti omahan silmään tyylistä paremmalta. Joo. Kyllä, kun se menee sellaiseksi vastakkainasetteluksi leikkisästi, niin... Tämä on aivan täydellinen tämä seinä. Joo, sitä mä yritin hakia. Tän ehdolla tuo vähän jäi, tuossa se näkyykin tronesta, että se meni... Siinä katosi 4 pistettä tuossa. Joo, kyllä, kyllä. Se meni äärettömän syvälle tuo. Kyllä, joo. Ja mä muistaisin, että sitä haettiin tuonne viimeisen klipin ja maalin väliä haettiin ulkokautta sitä. Nimenomaan. Ja mä sen niin syvälle kyllä työnsin ulos, kun sen vain sai toisin kuin muut. Se oli 94 pistettä tuo, että nyt nämä liukuhihnaverot, kaikki yli 90 on nyt käyty läpi ja niitä on 5 kappaletta. Juha Pöytälaakso oli 2 kappaletta, sinä 2 kappaletta ja mä ajattelen niin yhden yli 90. Juha Koskiniemi 94 joo. Pistettä ja sillä noussaan pisteen turviin. Ykköseksi. Joo. Tähän kohtaan mä sanoisin niinku tuomaronnista sen verran, että jos siellä on, itse olisin tuomari ja kattosin näitä ajoja ja vertaasin sitä, jota on käytetty pohjana, koska mähän laittelin tässä viimeisen. Niin jos sulla on pohjana on 93 pisteen veto, niin sä sillä vertaat siihen seuraavaan tulevaan vetoon. Ja jos sen 93 pisteen veron ajatellaan, että ne toteaa, että tässä nyt oli kaikkea pikkasen enemmän tai jotain, niin kysymyksessähän ei ole enää pelkästään ainoastaan vain pelkkä niin kuin pisteytys, vaan siinä haetaan, että tämä on se laittelu, että voittoveto tämä, ja sillä voidaan antaa se yksi piste enemmän tyyliin, niin kuin näin. Tämä olisi mun mielestä niin kuin se mielipide. Jos sitä niin, kuin niin, koska se ei vaikuta, että onko se 100? Ei sillä ole mitään merkitystä, onko se 100 vai mitä se on, koska siinä haetaan laittelun voittoa. Jos on siinä on Pöytälaakso ja 93, ja se on niin kuin pohjana sillä, sehän on olemassa pohja silloin. Ja sitä ajatellaan vertaa tähän vetohon niin kuin suoraan, näitä kahta vetoa vertaa niin kuin ristihinsä. Ja näkee, kaikki näkee kulma, tyyli ja nopeus ja muuta, että kaikki klipit, ainoastaan se klippi miinuksena sieltä nyt, mihin mä en osunut reunaa hipoen siinä.
Ja sehän oli tämä meidän somehurjastelija. Sanoi, että kuinka voi tulla 94 pisteen veto, kun klippi jäi ottamatta. Kyllä. Ja, kuinka se on mahdollista? Ja se somehurjastelija oli soittanut siitä tuomarille ja kysynyt. Ja tuomari oli selittänyt, että siellä on 94 pisteen jälkeenkin on pisteitä vielä jaossa. Joo, niitä on 6 kappaletta. Joo, 6 kappaletta on vielä jaossa, kyllä. Että, ja mä kysyin sitä tuomarilta, että olisiko se ollut 98 pisteen veto, jos se klippi olisi kerättynä siitä myös, niin se sanoi, että kyllä, se olisi ollut. Mutta tämä somehurjastelija ei ollut sitä hyväksynyt, näin on sanottu. Ei ollut sitä, niin kuin, se ei ollut sitä asiaa hyväksynyt niin, että se ei ollut käynyt sillä. Mutta se on tota niin. Tätä ei tietysti edes kaikki tässä ei ole edes mielipidekysymyksiä, vaan ne on niinku faktoja. Faktoina todettavissa. Kyllä, faktoina todettavissa, joo. Että tämä ei ole mielipidelaji, tämä ei ole. Sitten on varmaan yleinen kahvitilaisuus, vapaa keskustelu. Ei, mä en syöty sitä pullaa. Ei, mä oon syöty vielä pullaa, ei. Mä toin pullaa, mutta en ole syöty vielä pullaa. Mutta mehän syödään pullaa. Sen verran voisi antaa niinku pointsit tolle Tolppasen, Tolppasen vaan. Mikä tämä oli? Se oli tämän Viinikankaan spotterin mielipide pitäisi kertoa. Mutta se pitäisi saada nyt sitten leikattua sinne väliin se juttu. Tämä, että jos ei hyväksytä tuomariston päätöstä, niin se pitää haastaa ja tehdä protesti. Joo, niin se menee. Mun mielestä se. Se on oikea kanava. Siis ollaanhan mekin monta kertaa katsottu kentällä, että nyt mitä vittua. Kyllä ollaan. Ollaan katsottu. Mutta koska nämä päätökset tehdään aina tuomariston näkökannasta ja meillä ei ole ikinä ollut niin jyrkkää sitä 100% mielipidettä, että me nähtiin paremmin kuin tuomarit, niin me ei olla ikinä haastettu sitä ja ei me olla kyllä sitten huudeltukaan sen jälkeen. Ei ollut tarvetta sille. Mutta eipä olla netiskään vinguttu asioista, että ne jää sinne kisapaikalle kyllä sinä päivänä. Elikkä loppuspiikki tähän. Ollaanko me, tuleeko meistä YouTube-tähtiä? Tehtäisikö mä ensi kerralla vähän hauskempi video, eikä mökötätä tässä ruudun ääressä? Hä? Voi pakkaa. Tää oli kyllä oikeesti aika tylsä, mutta Oli. Sori. Mutta on tarkoituksella pulla tässä kädessä. Ja ihmiset huomaa sen ja ottaa kommentointiin sen, että mitä pullaa ja mistä. Ja nyt olisi muuten ensisijaisen tärkeä, kun ollaan nyt kerätty niinku niitä faktoja tähän. Tai niinku näytetty fakta tuosta videolta, että kommentoittu on olla se. Kyllä. Ehdottomasti. Että mikä meidän fakta olisi meni pieleen? Kyllä, kysy vaikka miltä pulla maistuu. Niin silloin se ei ole fakta. Miten joku kehtaa syödä pullaa lopussa. Tämä on meillä taas osittain mielipiteitäkin, mitä me katsotaan, mutta siis kerrotaan nyt tuomariston kommentista se juttu, mikä se siellä on tuossa videolla. Tai siihen ainakin pyrittiin, en tiedä kuinka pitkin siitä se meni. Niin. Kaapi vähän laihaa. Rolex Motorsportin ensimmäinen YouTube-video ja aihe on, että tässä ei kerrota mitään, mitä jatkossa ja miten menee ja miten voi autot ynnä muuta. Jatkossa tuleeko meitä videoita? Sitä varmaan joku jo kohta kysyy. Aika näyttää asiaa. Tää on mukavata hommaa. On todella mukava. Mutta elementissä on. Mä oon ainakin niin epämukavuusalueella kuin vaan ikinä voi. Joo. Mä en tykkää kameraiden. Mähän nautin paras valoista, että mähän on nyt mukavuusalueella. Joo. Ehdottomasti, että tätä mä haluan tehdä ja kehittää hyvää hommaa eteen. Mennäänkö me maanantaina vielä töihin? Eipä ole, että tuskin mennään, kun tää räjähtää tästä käsiin. Niin. Eetu tietää paljonko tässä pitää olla katselukertoja, että meillä alkaa niinku yffeä tulee. Meillä on täällä 1000 tilaajaa ja 4000 katselutuntia. Okei, no se ei sitten, ole paljon. Joo, täällä on vuoden sisällä. Okei, joo. Siis me ei saada vielä tästä kuusta palkkaa. Eikö? Ei oikein tästä kuusta. Okei. Tää kuu on pitkällä. Mutta syyskuun lopussa tulee jo sitten jotakin. Niin mä en tiedä, mikä on se hittisaamisaika. 7 sekuntia nyt. Ai se on niin.